video. Tervetuloa katsomaan tätä. Ja minä pelaan sitten Amnesia Custom Storya, joka kampanjaksi tulee Recurring Nightmares. Ja onko se hyvä vai huono? Me otetaan siitä selvää. Eiköhän aloiteta. Ja ei kiinnosta. Hei! Sanotte. Onko sulla Justin täkki? On. Hyvä. Sain sydämen. Melkein meinas vittu olla toimimaan. Kauhea hyppypelästys nää alkuun. No niin. Heti pitää huono, nyt me aloitetaan tää peli. Ettei mitään. Ja etteikö te edelleenkään lueta? Koska niistäkin voi tulla hyppypelästys. Kuka sitä voi? Kato pullo viinaa ja siinä oli toinen pullo viinaa. Ja nyt sä hajotit sen. Mä haluan, että se tulee ulos tulla. 3 pulloa arkki. Aika katos. Lisää viinaa. 2. Mä oon viinan ystävä. Aika hajottava sellainen. Niin, semmoinen. Missä se deski on? Otetaan se mukaan sitten. Rikotaan oikein. Kun katoo, ne on tehty puusta, ei niitä voi rikkoa. Ei, ja ne on liian. Aika... No kato, siinä on semmonen kaappi. Siinä on semmonen kaappi tossa noin. Niinku, you know. Niin ne on veistetty, kato siitä puusta tohon noin. Ne ei oo liimattu tohon, niin kyllä ne kuuluu tohon kaappiin. Niin se on vaan kokonainen, niinku, kokonaisen puusta vaan veistetty tolleen. Niin. Koverrettu ja... Ne luulee, että minä olen köyhä, en minä oikeesti ole. Älä kukkas. Okei. Mä tajusin jo. Ohi jo. Me järätään. Siellä on maanjäristys siellä ulkona. En tiedä uskaltaako sitä viinaa juoda. Jos tämäkin on veistetty puusta. Eikö tiedä? Kokeilla. Ei ollut. Vittu. Tästä minä olen puuta. Muutaman turhan vitsin kuluttua. Kaveri! Mennä kattoo. Tyyppiä siellä. Oi. Siellä ei ole takana. Lälläspää se pääs tänne. Lälläspöö. Mitä? Toi jätkä selvästi tuolla konkolossa. Koitti mennä sinne. Ei se ole oikeastaan kovin pelottavaa, jos se lähtee sieltä pois, vaan jos se ilmestyy, niin sit se on pelottavaa. Niin. Toi jätkä niinku näki ton, niin se koitti kaivata sen ystävänsä. Se kaivasi sitä. Asu juttu. Okei, mennään tänne. No mitäs perkelettä täällä nyt tapahtuu? Siellä on ketään. Tää saa aika pahemman sydänkohtauksen, pahemman sellaisen. Oho. Se okses ja pasko samalla. Se on että voi perkele! Paras krapula ikinä. Paras hyppypelässä skrapula ikinä. Samaan aikaan krapula, samaan aikaan hyppypelässä. Mä speedrunnaan tästä niinku tänne, että sä pääset Siellä saattaa olla tämmönen kirkko hänen ystävä. Hei! Moi! No mitä vittua? Oliko kannattavaa? Okei. He's a strong guy. Se on aika vahva. Hän on vahva kirkkovene. Se on vähän semmonen. Sä et pääse mun luo. Siitä ei pääse ylitse, siitä ei pääse läpi, siitä ei pääse ali. Se on feministien kannattaja. Se on vähän kiukkunen. Et asunu! Ota tästä tämmönen. Hei, mä heitän näitä suomeja, sit sä lyön ilmasta. Ei sytty, sä väistät. Mä et saada Hyppää se yli. Sit kun se lyö, sit mä alan juoksemaan. Niin just kun se on lyönyt, niin sit siinä kato cooldowni, niin se ei voi lyödä sua. Sit sä vaan pääsee yli. Se on Tomi! Ota boksi! Älä tuu, älä tuu! Kyllä se tulee! Älä tuu! Oh crap! Not good! Mitä? Kyllä! Ei! Sulla tulee ystäviä niinku 2 eri suunnista, sä oot tänään suosittu. Mä pysyn tässä. Eikä. Siinä on öljyä. Se eikä huomaa! Mä sen huomas, meit! Mennään tänne vielä lopi. Sä meet kiinni.
olet koko ajan siellä! Siis niinku, ai vittu ei saatana. Nyt mä taisin melkein oksentaa kattoa ja paskaa alle samaan aikaan, kun se yksi ukki siellä aiemmassa paikassa. Sä hyppäsit suoraan sitä naamaan. Okei, toi nähtävästi ei tykännyt mun paskoista läpistelyvitseistä. Hei hyvä, kun sä käytät tälleen troll physics. Mustakin tuntuu, että se tyyppi on niinku hävinnyt, että sitä ei oo. Ihan sama, mä luotan siihen tyyppiin. No ei tommosen äskeisen jälkeen voi enää mihinkään, mutta... Toi latka on tälleen, no voittu! Okei, se on edelleen täällä. Närki on mun edelleen siellä. Sitä ei voi luottaa, siihen ei voi luottaa. Ja sinne vitu ovelle. Sä hyppäsit siihen ilman niitä laatikoita. Mä menen tähän. Mene! Ja kuuluuko sinne mennä? Ei mua kiinnosta. Lappu! Sulla on nyt lyhty. Ei oo lyhtyä. Kuka siitä yli? Mä menen tänne tarkistaa, onks tää kotona. Eiks sulla oo lyhty? Kyllä siellä on ihan vitu pimeä, eikä? Mä en mene sinne. Mennä tänne. Mennä ihan leikitistä, että mikäs siinä. Kyntteli. Sulla ei oo asioita millä sytyttää sitä. Okei, tää oli tarkoitettu, että me mennään tonne varmaan. Niin se on Mut siellä oli se toinen tie, ei mennä sinne. Ei siellä on toi muuten yksi suunta, niin mitäs se tapahtuu? Ei mennä sinne. Okei, se on susta mennä tänne. Mä ajattelin, kun tää pitäis mennä niin nopeesti, mutta sit mä oon tälleen Boing. Uusi yritys. Mennä hakee sitä lisää noita laatikoita. Ei se silleen sitä. Hieno heittämään laatikoita, Nana. Noin. Hyytä sekaisin kuin mun huoneeni. Mun huone on oikeesti aika hyvässä kunnossa. Mitä mä oikein selitän? Älä laita se tolleen, toi vaan laita päällekkäin. Noin. Mä tein pikapuutin. Eiku portaa! Kyllä ne voi olla... Eikä piti mennä Kyllä ne voi olla suuntaan. tikapuuttu Mä menen nyt tänne suuntaan. Ses! Oi saatana! Mene pois! Mene pois! Se oli muuten aika... Joo. Se oli aika semmonen niinku, että hei! Tuu tänne, haista vittu. Aha. Tää on ihan mukava paikka, täällä saatiinkin öljyä. Ei vittu, sä olisit muuten päässyt tosta ylös, jos sä olisit mennyt sitä toista reittiä. Elikäs! Mun pitää kuunnella vähän enemmän uutista. Siis sun musiikki, jos kuunnellut uutista. Tee juuttis. Uuttistanssi. Sä tosiaan, sä et oo siellä, se on käsky. Kevät päivin on. Joo! Okei. Se hävis. Miksi täällä on näin hiljaa? Äänet hävis. Miksi täällä on hiljaa? Kato joo! No nyt tää nyt tuli takas. Mitä? Aika hiljainen käytävä. Veti hiljaiseksi peliin. Silleen... Hetkinen. Peli niinku vahingossa kadotti sen morso ja sit se vaan meni silleen, että... Joo, tonne pääsy. Voi vittu. Nyt täytyy käyttää tätä puuta hyväkseen, että se Pystytkö tää nostaa niinku tästä tälleen ja sit ottaa tommosia hitokkia? Joo. Mut siinä tää voi bugaa, jos se asuu noin seini, joten be fucking careful. Noin. Uskaaks mä tippaa? Lasketaan. Joo. Okei. Hyvä. Nouse ylös. Noin. Hypäily! Tiedätkö mitä? Kohta tulee hyppypäästä. Tulee. Ei En tiedä. Kokeile. Oi, mä menen kiinni. Älä tipu. Musta jotenkin tuntuu, että siellä odottaa kuolema, jos sä sinne menet. Tai pahempaa, se ihan jumiin. Nice! Se oli niin iloinen, että se räjähti niinku, että se niinku lepes. Hassu juttu. Hiihto ja jalkapallolle. Älä sinne mene. Ei hitto mua pelottaa. Se on siellä alhaalla ja sä oot ylhäällä, ei oo mitään hätää. Tää musa vaan siinä. Mene tonne. Ei hitto tässä pelissä on hyvä musa. Onks tonne hypätä? En tiedä, tää on vähän... Mä en halua mennä tonne. Mitä siellä on toi? No men tonne. Mitä? Hyvä. Mä luulen, että se oli se. Oi, paska.
Juokse. Mä juoksen. Tää on muuten Keep ympyrä. calm and run. Se on muuten ympyrä. Sammutti sun lyhdyntää tuuli. Tää! No ota tosta tulta! Seinäpillu! 2 kirkkovenettä ja 1 seinäpillu. Mä halusin, että tästä tulee sivistynyt video, mutta ei tästä tullutkaan. Tää Kustomi on epäsivistymätön. Häh? Tupla negatiivi. Täällä haudataan Siellä on nyt ne menkkahaudat. verdiefektit. Just. Kuollut Niin. hiljaisuus. Tänne. Niin voi vittu! Mitä? Mä olin just sanomassa niinku sun askel on ainoa ääni, että mitä täällä niinku kuuluu. Sit yhtäkkiä eipä sule! Se oli hyppypelästys. Tuolta on. Ei todellakaan. Mennään tossa. Chopper. Söpö! Ei se toimi. Se muuten on söpö. Ovi ei toimi. Torakat on oikeesti ihan niin. Mitäs on? Paras se kuva, jossa niitä torakoille on pistetty tai teipattu niinku päähän ne asusanaavat tai asusanaavat. Mitäs vittua nyt? Rikotaan lasi ihan huipuaksi. Osa kangasta! Lasi veti Onko sä urpis, hei? Onko sä urpis? Se kuoli, että te kaikki niinku toistaa tätä samaa paskaa läppää. Sanotaan, että minä en kestä enää. Rikokangas. Mitä ihmettä? Mitä helvettiä? Se oikeesti toimii jotenkin. Mitä helmettiä? Urpis me löydettiin hieno... Urpis on todella hyvät kankaat täällä. Sun niin hyvät kankaat, se... Tää on nyt se tarina. Tää on niinku tää, joka niinku muuttaa ajan rakennetta. Urpis, tee Hyvää kangasfirma. kangasta. Tee kangasfirma, joka tekee tämmösiä kankaita. Mä otan tämän mukaan. Ostaisin. Tää on paras. Sä oot mun... Rulla silma, nää rappuset alas. Joo muuten! Mitä kävikään, kun Nano kallas Urpiksen lävälää? No, se oli ihan nopee. Vittu. Ei! Saatana! Lisko tuolla torakka! Ei torakoille saa. Ei, ne on ihan. Se on Söpö! Nyt tulee pikkasen mieleen se uni mieleen, missä mä näin, että mun villasukat oli alieneita. Oisko? Kokeile. Siinä oli. Oikealla. Siinä, alas. Vasen. Eiku ei ollut. Mikä toi on? Se on käsi. Se on käsi. Paljon sä oot juonut viinaa? Niin houdun Sä oot nyt tän takana se. Ei kun mä en näe. Jos sä ton Aivan joo. Siinä on nyt käsiä. Blokataan vähän. Eikö niitä lappuja olisi kannattanut sittenkin lukea, Nano? ei mua kyllä. No, onks täällä jotain tyyliä? No tees... Tästä menee. Next to a well. Oh god. Hei, siellä oli se vitun... Missä oli se ämpäri ja tää? Niin. Kaivo taimassa. Niin näet sä toi joka tossa sanoi. Kato. Se Eikö toi... sillä? Kato ämpäri. Ok! Ota se mukaan! Mä otan sen mukaan. Niin. Olisiko tämäkin kannattanut päästä puusta, että se toi pystyis tekemään tätä näin? Et se olisi osa sitä kaivoa tää ämpäri. Sieltä tuliko hyppypelästys jos tossa kohtaa? Sitä koko pelin mukaan ja mä voitan tän pelin taas. No, kato pitää trippaa. No oikeesti, ei! Nyt sä pudotit sen. Nyt sun pakko ottaa se. Se No on- ei mitään edes tapahdu. Oh, hyvä. Nyt tulee. Ei koskaan voi. Hyppypelästys. 3, 2, 1, Ota. Noin. 1. Nyt. Ritari saa... Ritari! Mä toinen päätä. Kuinka käytös ylös alas? Ritari! Kato, etkö huomaa mitä tuon sängyn alla oli? Aha. Ovi. Täällä voi olla lisäkaljoa. Veistettyä kaljaa, voi pojat. Kyllä laatikko. Miksi mä edes käy muuta? Kuka tommoset tarttee sinne sisään? Olisi hauskaa, jos tuolla olisi lisää niitä viiniä, tai viinaa, tai kaljoja. Aha, tän pystyy avaamaan. Niin!
Se ei oo puusta väsätty. Vaikka onkin osittain. Te kaikki voitte päättömiä. Sinä myös. Ok. Se pystyy pudottaa, mutta siitä ei ole mitään hyötyä. Toi liikahti toi pää tolle alas. Se pysyy siellä siltä. Nyt Taiteen viho jo. Aika. Ei kato tuolla toi kolmannen taulun takaa. Tää on semmonenkin. Jep. Tää on kyllä irti. Aha, okei. Harmi kun ei oo ämpäriä tässä. Ne muuten klippas siitä läpi. Mitkä? Siis kun sä laittoi sen sulkakynän ja sen musteen. Ai niin joo. Hei älä se menee tuonne pöydän! Älä! Stop! Kato se menee tuonne väliin, jos sä teet tolleen. Totta. Se ei liiku muuten. Elikkäs. Blokataan. Sä et pääse tänne. No niin, otahan nyt se avain. Moikka. Moikka moi! Se pois. Äläkä lähde pois. Mä en ottanut sitä, se otti itsestään. Okei. Se tuossa. Okei. Se avasi ton luukun. Okei. Siirsi ton sängyn. Kiitti, että epäbukasit tämä auto. Se menee sinne. Se on siellä. Epäpukaajat. Epäbukaajat. Siellä on pakoreitti. Kuka edes tänne niinku pääsee ylös? Tää on vähän niinku yhdensuuntainen reitti. Okei. Aika hyvin! Okay. Aha! Lisää puisia tämmösiä. Katsoppa mitä sun inventorista löytyy. Sulla oli se avain. Joo, mulla on avain. Niin täällä oli muistaakseni joku ovi, joka oli luki. Me ollaan tällä puolella nyt. Tää on sama. Ei kun tää on sama, okei. Niin. Eli tää. Vittu! Se perse raapasi meitä. Se kattoi ihan toiseen suuntaan. Se vaan niinku ilmestyi tuohon, että no, mulla on niin hyvä perse, että se tappaa. Ja ensimmäinen persepikki tappaa. Oliko se siinä? Joo. Se oli näin lyhyt. Okei. Niin, tää oli ihan hauska. Oikein, siellä oli aika muutama semmos pelottava kohta, että mitä hittoa. Sweet dreams! Sweet dreams. Mutta me ei mene nukkumaan nyt 10 tuntiin. Jos mikä siinä? Se oli customi. Se oli siinä. Se oli ihan hyvä. Tarpeeksi lyhyt ainakin tällaiselle. Se oli myös Annan 5 puuviinaa 6 puuviinasta. 4/4. Hei kaikille! Hei! Hei! Minä olen Hulttis! Toi on Nano, toi on joku homo. Mun nimi on Bernard ja mä teen sinä tuumapaskaa! You know what they say.